Okei, aloitetaan pressitilaisuus. Lahti Basketball, PC Nokia. Eka pelaajien kommentit. PC Nokia numero 9, Daniel Dolin. Kommentit pelistä. Ei, se on kiva pelata taas täällä lähdössä. Tervetuloa takaisin. Tänne oli hieno tunnelma. Ja muutenkin oli, ei tässä mitään, että mitä sanoin tuossa äskenkin, niin aika samassa tilanteessa oltiin, mitä Joensuussakin puoliajalla. Nämä puolustus- ja levypallopää jäi puuttumaan ja tällä kertaa saatiin vähän kovempien vahtisen puolen aikaa, niin saatiin tämä eka voitto pois alta. Jees. Ensi, onko? Ei, kysymyksiä. Siirrytään vaan. Otetaan vielä. Vesa, kommentit pelistä. No ensiksi haluan sanoa, että oli kyllä todella kiva pelata täällä ja toki onnittelut Nokialle ensimmäisestä voitosta, että se on aina kumminkin vaikea saada, nyt ne sai sen ja oli todella hieno tapahtuma ja hieno mökki oli täynnä ja hyvä tunnelma ja en mä tiedä, varmaan pelikin oli ihan viihdyttävä, ja, mutta sitten itse meidän peliin, niin kyllähän nuo heittoprosentit meillä oli tän aika surkeita, että siinä annettiin aika paljon tasoitusta, että jos vapariprosentti on 31 ja sitten tavallaan 30kin, niin kyllä me saatiin aika paljon hyviä heittoja ja nekin heitti tänä huono prosentilla, että 28%, niin tietenkin yksi iso tekijä, että minkä takia Nokia tänään voitti, mihin tyytyväinen, tietenkin 18 hyökkäysripaa, ylipäätänsä voitettiin levypallo, mutta samaa sitä sanottiin vastustajallekin 14 siinä sivussa, niin se on tietenkin, mitä pyritään sitten tietenkin yrittää laskea, että ei niitä tulisi. Tässä missä nimessä me ollaan vasta alkutekijöissä, että joukko pikkuhiljaa saatu kasaan, niin sen huomasikin, että peli oli välillä vähän sekavaa ja hyökkäys oli staattista ja Nokia pääsi sitten puolustuksellaan sitten ottaa niin sanotusti niskalenki siinä vaiheessa. Että ja neljännellä jakso pudottiin juoksee vähän enemmän ja liikuttaa palloa, niin sitten taas vähän päästiin peliin mukaan ja saatiin hyviä ratkaisuja. Että niin vaan se yksi erä koitu tällä, että kolmas erä oli se ehkä, mihin se tänään vähän sitten kaatui, mutta tosiaan 43 peliä jäljellä, ettei tässä päätä mihinkään pensaaseen laiteta. Perjantaina jatketaan ja mennään eteenpäin joukkoon ja saadaan kaikki mukaan, niin siitä se lähtee taas. Kiitos. No, tietysti on niin vähän noita yhteisiä kokemuksia reinejä alla, mutta silloin kun ykköspelinjohtajakin on sitten niin kuin vissiin kuumeen vuoksi sitten sivussa, välillä sinä toit palloa, välillä joku muu, niin siinä menee varmaan aika lailla niin kuin paletti menee täysin uusiksi. No eihän se pitäisi. Kyllähän meillä takamiehi tuossa joukkueessa on. Toki Tumppi varmasti vaikutti siihen, että varmaan arasteli, että sitten muut, että kun se on pois, kun ollaan kumminkin reilis totuus, että Tumppi sitä pyörittää, mutta ei se mun mielestä pitäisi noin paljon vaikuttaa. Et ihan samoja kuvioita, josta Tumpikaan on se tai ei, niin se oikeastaan eka puoli aika niin puolustus 43 pistettä ja sitten se kolmas ero oli vaikka staattista hyökkäystä. Että kyllä se 41 pistettä puoli aikaa, niin se on aika hyvä suoritus, mutta sitten kolmen jakson taas mentiin ehkä liian staattiseksi. Ehkä ei saatu sitten liikettä siihen palloon, mitä olisi pitänyt saada. Ja siinä tilanteessa sitten Nokia vei se 9-22 sen erän, niin kyllä se aika ratkaisutekijä. Ja tästä varmasti kaikki oppii. Se oli monelle ensimmäinen korisliigaottelu ja se pitää myös ymmärtää, että he varmasti tulee kovempana tästä eteenpäin ja oppivat. Ja saa kokemuksia tässä kauden aikana, niin varmasti vaikka meiltä puuttuu jossain vaiheessa pelaaja, niin sieltä joku taas tuo näin esiin. Kiitos pelaajat. Kiitos. Okay, Coach Gibson, your comments about the game. Well, real happy for our guys. It's been a difficult preseason, but the attitude has been wonderful with the team. I think like Lahti, a lot of injuries early on, which is part of sport, part of basketball. And it doesn't matter if we've had 5 in practice, 7 practice, 9 in practice. The guys have had the same attitude. They come to work every single day. They're there early. They stay late. And there's an atmosphere right now that I really, really like.
We're not executing very well right now, but we played awfully hard, especially that third quarter. And like I tell the guys, anytime you play hard, good things can happen. I thought DeMarcus was really good out there. He led us defensively. Lassie was amazing coming off the bench. And Tyler had an incredible first half. So different points of the game, different guys did things. But just overall, a really, really good win for us today. How did you feel being back in Lahti after a few years? Yeah, you know, this is a wonderful city, you know, a wonderful atmosphere, a lot of history with basketball in Lahti, a lot of great games going way back. And to come back and to have Lahti back in Kortesliiga is wonderful. So it's a good feeling to be back here in Lahti. Great, thanks. Thank you. Ei, hyvä. Mennään tämän. Pepe, comment. Ensinnäkin onnittelut Nokialle. Kiitos. Heidän ensimmäinen voittonsa. Joo, nyt meidän eka peli taputeltu. Tietenkään tulos ei ole se, mitä me haluttiin, mutta vähän huolimattomuutta, osaamattomuutta, ei siinä mitään, että tekemistä riittää joka osa-alueella ja saadaan jätkiä samalle sivulle tekemisessä ja näin päin pois. Et oli meillä kuitenkin sitten taas, että hävittiin, mutta oli meillä hyvääkin siellä. Löydetään paremmin ja paremmin sitten pikkuhiljaa jätkiä sieltä, saadaan videomateriaalia, voidaan katsoa niitä hyviä juttuja, miten me toteutettiin ja sitten taas vastaavasti oppii niistä, että mitä asioita voidaan tehdä paremmin, niin eiköhän tämä homma tästä lähde rullaamaan. Et varmaan niin kuin Veskukin tuossa sanoi, niin vähän jännitystä monella pojalla, niin ei siinä. Tästä eteenpäin. Ylipäätään tämä, niin kuin Coach Gibsonkin sanoi, että tämä niin kuin fiilis ja tunnelma ei voi niin kuin aliarvioida, että vieressä pelataan liigaottelu samaan aikaan, mutta silti niin kuin vetää yleisön niin kuin löytää ja niin kuin meininki oli kohdallaan, niin miten tämä päivä muuten, oliko sulla perhosia vatsassa ja näin, että sullekin niin kuin ensimmäinen ottelu kumminkin niin kuin päävalmentajana liigassa? No joo, tietenkin tosi hieno tupa täynnä, että kunhan tuossa on niin kuin kaikilla kiva olla, ei siinä. Ei mulla sen ihmeemmin perhosia ollut vatsassa, että ei tämä nyt ensimmäinen korisottelu ollut kuitenkaan, niin ihan kuitenkin yritetään valmistautua ihan normaalisti näihin, että en mä sille ainakaan tuntenut mitään ihmeellistä. Sen isompaa kutkutusta. That's it. Okay. Great. Thank you. Bye, man. Heads up. Yeah, you too. Keep working. Yeah.